maksamaan tämän luokan 18 Prix de Somersora 140 senttiä karsintaluokan uusinnan, johon siis osallistuu 4 ratsukkoa. Tässä uusinnassa ovat esteet siis 2, 8B, 9A ja B, 10, 11, 14 ja 1. Ja toivotamme tänne kisakentälle tervetulleeksi ensimmäisen voittajakandidaatin, joka on Susanna Granroth ja Leopoldo Hattel Riders. Ja tässä uusinnassa valmistautuvat Linna, Talberi ja Backlund. Ja aika hankalan tilanteen Suski jätti seuraaville uusintaan tuleville 0 virhepistettä, aika 41.41. Seuraavana tätä aikaa lähtee tavoittelemaan numerolla 2 Antti Linna ja Voltano, Salon ratsastusseura, ja valmistautuvat Talberi ja Backlund. Antille ja Voltanolle yksi aikavirhe,
Ratsukko suoritti radan ajassa 54.96. Seuraavana uusinta vuorossa numerolla 3 Emma Talberi ja Doppelt Kidam ratsastusseura Team Nissala. Ja luokassa viimeisenä tai uusinnassa viimeisenä valmistautuu Backlund. Emma vastasi hyvin Suskin haasteeseen ja nappasi ykkössijan 0 virhepistettä, aika 40.63. Ja uusinnassa viimeisenä lähtee Sanna Backlund ja Elano ja ratsastusseura Hattel Riders. Hieno oli yritys, mutta pieni kosketus esteelle ja 4 virhepistettä, aika 38.61 ja luokassa 4. sija.
puoli yhdeksältä siis vuorossa lampaita ja lammaskoiria täällä areenalla. Ja noin kello 21 alkaa kaikille avoin illanvietto. Ja luokan 18, 140 senttiä, Pride Somersora. Palkintojen jakoon pyydetään Emma Talberi, Susanna Granroth, Antti Linna, Sanna Backlund, John Antel ja Marina Ehrnroth.
Tervetuloa ratsastajat luokan 18, 140 senttiä, Prix de Somersora palkintojen jakoon. Palkintoja ovat jakamassa sponsorin edustajana Noora Wikman, kilpailujohtaja Juha Linna sekä tuomariston edustajana Ari Eriksson. Ja tämän luokan voitti Emma Talberi, Doppel Kidam, ratsastusseura Team Nissala. Toiseksi sijoittui Susanna Granroth, Leopoldo, Hattel Riders. Kolmanneksi sijoittui järjestävää seuraa eli Salon ratsastusseuraa edustava Antti Linna ja Voltano. Ja neljännellä siellä tässä luokassa Sanna Backlund ja Elano, Hattel Riders. Viidennelle sijalle tässä luokassa sijoittui Jon Antel ja Iskara Delma C, Kuusöön ratsastajista. Ja kuudennella sijalla Viitreskin ratsastajia edustava Marina Äänruut ja Evli Ellington. Ja Emmalle vielä sellainen pyyntö, että kunniakierroksen jälkeen käytkö kuvauttamassa itsesi tuolla sponsoriseinällä hevosen kera. Ja lämpimät kiitokset luokan sponsorille Somersoralle, onnea luokan voittajalle Emma Talberille ja muille sijoittuneille. Kunniakierros oikeaan, olkaa hyvä! Ja annetaan raikuvat aplodit näille ratsastajille. Emma Talberi, Susanna Granroth, Antti Linna, Sanna Backlund, Jon Antel ja Marina Äänruut. Hieno kilpailu tämäkin ja hienot kilpailut jatkuvat myös huomenna muun muassa Racing Trophy osakilpailulla, Salo Trophylla, LähiTapiolla Grand Prixilla ja LähiTapiolla Future Challenge -luokalla. Mutta ohjelma jatkuu täällä areenalla, nimittäin seuraavaksi tämän valtaavat aivan muut nelijalkaiset, nimittäin lampaat ja lammaskoirat.
Ja kello 21 vuorossa on siis kaikille avoin illanvietto. Olette sinne kaikki lämpimästi tervetulleita. Ja muistutan vielä äskeiseen luokkaan osallistuneita, te jotka teitte hyväksytyn suorituksen. Muistattehan, että käytte ilmoittamassa tunnin kuluessa luokan päättymisestä. Osallistutteko huomiseen GP-luokkaan? Kiitos. Ja siellä ovat ravintolapalvelut jo kuulemma käynnissä ja paellaa kuulemma tarjolla, joten ei muuta kuin siirtykää ravintolan puolelle. Ja aivan kohta siis ovat vuorossa nämä lampaat ja sen jälkeen illanviettoa.
Voit tulla hevosesi kanssa myymäläämme sovittamaan satuloita. Meillä on monipuolinen ja laaja valikoima uusia ja hyväkuntoisia käytettyjä satuloita. Satulan sovittajamme ovat kokeneita ja ammattitaitoisia. Kaikissa toimipisteissämme on maneesi ja hyvät olosuhteet sovitukselle sekä koeratsastukselle. Varmistaaksesi oikean satulan valinnan voit halutessasi vuokrata satulan ennen ostopäätöstä. Meiltä saat lisäksi ammattitaitoiset satulasepäpalvelut ja voimme myös ottaa satuloita myyntivälitykseen. Lue lisää sivuiltamme satula.com.
tulla hevosesi kanssa myymäläämme sovittamaan satuloita. Meillä on monipuolinen ja laaja valikoima uusia ja hyväkuntoisia käytettyjä satuloita. Satulan sovittajamme ovat kokeneita ja ammattitaitoisia. Kaikissa toimipisteissämme on maneesi ja hyvät olosuhteet sovitukselle sekä koeratsastukselle. Varmistaaksesi oikean satulan valinnan voit halutessasi vuokrata satulan ennen ostopäätöstä. Meiltä saat lisäksi ammattitaitoiset satulasepäpalvelut ja voimme myös ottaa satuloita myyntivälitykseen. Lue lisää sivuiltamme satula.com.
voit tulla hevosesi kanssa myymäläämme sovittamaan satuloita. Meillä on monipuolinen ja laaja valikoima uusia ja hyväkuntoisia käytettyjä satuloita. Satulan sovittajamme ovat kokeneita ja ammattitaitoisia. Kaikissa toimipisteissämme on maneesi ja hyvät olosuhteet sovitukselle sekä koeratsastukselle. Varmistaaksesi oikean satulan valinnan voit halutessasi vuokrata satulan ennen ostopäätöstä. Meiltä saat lisäksi ammattitaitoiset satulasepän palvelut ja voimme myös ottaa satuloita myyntivälitykseen. Ja pikkuhiljaa meillä on alkamassa lammas- ja lammaskoiranäytös ja yleisölle seuraavia toiveita. Ja nyt kun on alkamassa siis lammas- ja lammaskoiranäytös, niin kytkettehän ehdottomasti kaikki muut alueella olevat koirat. Siis kaikki alueella olevat koirat on pidettävä kytkettyinä. Ja toivomme, että ihmiset tulevat aidoiksi tarvittaessa lampaiden eteen niihin kohtiin, missä ei aitaa ole, etteivät lampaat lähde käymään lauantai-illan kunniaksi kaupungilla. Ja lisäksi yleisölle tai toivotaan, että aplodeja vasta, kun annetaan siihen lupa, jotta nämä koirat ja lampaat saavat sitten näytöksensä tehdä rauhassa. Eli ehdottomasti kaikki alueen koirat kytkettynä ja ihmiset aidoiksi tarvittaessa lampaiden eteen siellä, missä ei ole aitaa. Ja aplodeja vasta, kun annetaan siihen lupa.
Ja nyt tulee trailerista jotain sellaista, mitä ei ihan joka päivä tule, eli melkoinen määrä lampaita. Nämä näytöksen lampaat tulevat Hajalasta, Mikkolan tilalta, ja näiden omistaja on Peppi Laine. Mikkolassa on noin 200 uhta, eli emolammasta, ja vuosittain syntyy noin 350 karitsaa. Lampaat laiduntavat toukokuusta lokakuuhun omia sekä naapureiden jokivarsien suojavyöhykkeitä ja tekevät siten arvokasta maisemanhoitotyötä. Mikkolan tilalla on järjestetty useita paimenkoirakursseja ja kilpailuja. Maajoukkueen karsintakisat ovat 1. ja 2. 8. Eli tervetuloa katsomaan silloin kisoja ja parhaillaan syntyviä karitsoja. Mites Ossi, joko ura lammaspaimenena kiehtoo?
Vaihdetaan. Ota tämä mikki mieluummin, hei, niin päästään häiriöistä eroon. Saanko hiit, hiit! Tänne näin. Maa. No niin, ja tää on myös aika nöyrä laji, että tässä mennään niin kuin kolmen lajin ehdolla, jos näin voi sanoa, että tässä on aina kaikki vaikuttaa kaikkeen, eli se tekee tästä tosi haastavaa. Eli se millaiset on lampaat, se vaikuttaa koiraan. Se, millainen ohjaaja vaikuttaa koiraan ja ohjaaja myös vaikuttaa niihin lampaisiin. Eli kaikki vaikuttaa kaikkeen ja kaikki ottaa toinen toisiltaan signaaleita. Ja se on tosiaan vielä aikaa oppia tuntemaan paitsi ne paimenet. No, niin kuin ensin pitää tuntea niitä paimennettavia eläimiä ja niiden käytöstä. ja sitten oppia tuntemaan se oma koiransa. No niin, sillä oli kaveri tuolla toisessa ryhmässä. Ja tosiaan se pennun kouluttaminen on pitkä työ ja aina ei edes tiedä sitten tietystikään pennusta vielä, että mitä kaikkea siitä tulee. Ja minkälainen paimenkoira, että kaikki paimenkoirat on vähän vielä erilaisia sitten. Itse ainakin koen, että tämä paimenkoira on vähän sillä rajalla, että onko tämä mulle harrastus vai työ, että koska mä työssäni tarvitsen näitä koiria, niin mun täytyy niin kuin varata aikaa tähän koiran kouluttamiseen, mutta se on ollut mulle myöskin hauska harrastus. Mä oon oppinut paljon tuntemaan uusia ihmisiä ja uusia toisia lampureita ja karjankasvattajia ja sitä kautta tullut monenlaisia ystäviä sitten. Ja aika monta hauskaa päivää viettänyt jonkun muun lammastilan pellolla. Et mun perhe aina ihmettelee, että mä otan päivän vapaata ja menen jollekin toiselle lammastilalle mun koiran kanssa, jonkun toisten lampaiden kanssa, että niin kuin ei kotona saisi tarpeeksi. Mutta se on tosiaan mielenkiintoista ja se on hirveän palkitsevaa sitten, kun huomaa, että se oma koira oppii asioita ja mitä enemmän sitä kouluttaa, niin sen helpompia sitten ne työt on siellä kotona. Mutta ei ne tosiaan aina mene sielläkään niin kuin elokuvissa, että sitten joskus sattuu yllättäviä käänteitä ja sitten täytyy sitten löytää ratkaisut niihin. Että. Ja just tuossa eilen oli tilanne, mä olin lähettänyt harjoittelijan mun vanhimman koiran, sen 10-vuotiaan koiran kanssa laidun kierrokselle. Sitten se soittaa mulle, että no täällä on nyt pässit vähän minä olen rikkonut aidan ja mennyt väärään paikkaan. Ja mäkin sitten ensimmäiseksi sanoin, että no anna olla, että mä tuun kotiin ja tuun koiralla sitten hakemaan ne. Sitten hetken päästä tuli viesti, että no mä otin sen 10-vuotiaan piitun ja me saatiin ne laitettua sinne aidan oikealle puolelle ja korjattua aitaa. Ja mä olin tosi tyytyväinen, että hän oli näin toiminut, että vanha koira älysi sen, että nyt nämä on väärällä puolella ja pystyi auttamaan sitä, vaikka hänellä ei ollut aikaisempaa kokemusta koiran käytöstä. Että. No niin, nyt Martina ja Jonna päättää järjestää tämmöisen pujottelunäytöksen teille ja tarvitaan kuinka monta vapaaehtoista? 6. No niin, kuinka monta löytyy? Ainakin 6 tai 10 vapaaehtoista ihmistä. Tervetuloa tänne lavalle. Ekat 10, jotka hyppää aidan yli. 1 tuli jo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. No niin, sieltä sitten tuonne Martinan eteen jonoon vai? Yksi vielä. Yksi vielä ehtii mukaan. Nyt on 10 ilmeisesti. Hyvä, kiitoksia. No niin, ja Martina ja Jonna asettelee avustavat henkilöt.
Mä voisin tässä välissä kysyä, kun tämä on kuitenkin kilpailulaji, niin onko tämä tuomariarvostelulaji vai mennäänkö tässä sekuntikelloa vastaan vai mikä on niinku se pääperuste, millä arvostellaan? Joo, tämä on todellakin tuomarilaji, että on tietyt selkeät tehtävät, jotka pitää tehdä, että radalla ei voi edetä ennen kuin olet tehnyt tietyt asiat, niin mennä seuraavaan. Ja sitten yleensä on maksimiaika, jota ei saa ylittää, että sun täytyy niin kuin annetussa ajassa suorittaa tehtävät. Ja arvostelu on näin, että kun sulla on pitkältä sä haet, niin jostain riippuen luokasta, niin 100 metristä tai 200 tai 300 tai 400 tai 500 metristä, sä haet ne lampaat ja sitten sä kuljetat tiettyjen porttien läpi sen ja laitetaan häkkiä ja tehdään jakoja ja tällaista. Sen pitää olla mahdollisimman sujuvaa, lampaat kulkee mahdollisimman rauhassa, mutta niin kuin määrätietoisesti ilman mutkia, ilman pysähdyksiä paikasta A paikkaan B, että se on niin kuin se ihanne. Ja mitä enemmän tulee kiemuroita tai pysähdyksiä tai liikaa vauhtia, niin siitä saa sitten niin kuin siitä menettää pilsiteet. Se on sellainen laji, että siellä on niin kuin kaikilla on ne samat pisteet ja sitten niistä vähennetään sitä mukaan, kun tekee virheitä, niin vähennetään. Eli toisinpäin kuin esimerkiksi kouluratsastuksessa, jos kerätään pisteitä, niin tässä menetetään niitä. Okei, onko meillä ihmiset paikalla? On. All right. Okei. Nyt mä luulen, että testataan meidän pillikäskyjä. Joo. Katsotaan. No niin, joo. Ja avustavat henkilöt seisoo paikallaan. Ei saa koskea koiriin eikä lampaisiin. Okei. Katsotaan, miten käy. Aika hyvin. Kuka yleisössä osaa viheltämällä sanoa vasen, oikea tai keskelle? Siis oikeasti tämä on niin simppeli tämä laji, jos ette te vielä hokannut, niin näillä koirilla on oikeasti, niillä on oikea vasen maahan aja eteenpäin. Sitten niillä saattaa olla jotain pikkusia semmoisia hidastuskomentajia, mutta se on tosiaan, tämä koko juttu toimii sillä. Oikea vasen maahan eteen. Joka just äsken teki. Äskeinen koira on siis 9-vuotias, se on 3 vuotta kisannut maajoukkuetasolla. Et ei pidä mennä luulemaan, että ihan mikä tahansa koira tämän oppii hetkessä päivässä. Eli tämmöinen, että hevosten kanssa treenataan ja kisataan paljon, mutta tosissaan tämä Magda on, joka tuossa meni ensimmäisenä, se on 9-vuotias koira. Se on käynyt treenaamassa Ruotsissa ja Norjassa. Mä oon sen kanssa Britteinsaarilla kiertänyt. Se on ollut Englannissa ja Velsissä ja myös Skotlannin puolella treenaamassa. Ja kisannut Suomessa, Ruotsissa, Tanskassa, Italiassa ja Hollannissa ja myös Englannissa. Et se on tosi paljon nähnyt ja tosi paljon kokenut koiraa. Et sen takia se ei ihan turhaa hätkähdä täällä. Et se pyrkii tekemään ja kuuntelemaan kaiken, mitä sille on opetettu. Kyllä myös kuunteli. Kyllä sen huomasi.
Seuraavana tästä lähtee Martinalta Brie. Brie on 12-vuotias vanha rouva, jolla on kuulo heikentynyt. Brie ja Magda on tätä samaa näytöstä Elma-messuilla tehnyt useampana vuonna. Nyt vähän katsotaan, että mitä Brie sieltä muistaa. Ja Brie on tänään ollut kisoissa töissä. Se on 25 koirakolle vienyt lampaat sinne tolpalle, missä niitä on haettu. Että nämä koirat tosissaan, jos niillä vaan kroppa toimii ja pää suurin piirtein, niin se työhalu ei häviä mihinkään. Katsotaan vielä, miten lastaus tapahtuu. Joskus yhden hevosen lastamisessa menee puolikin tuntia, mutta näin pistetään koko nippu lampaita kerralla. Kiitos avustajille. Kiitos. Kiitos, Peppi. Joo, kiitos. Hauska, että tultiin tänne. Selvittiin tästä. Kiitos teidän avusta. Ja tervetuloa tosiaan katsomaan sitten ihan oikeita paimennuskisoja. Sieltä näette nämä. Sä kaipasit sitä häkkiä ja on jakoa ja haku noin 400-500 metristä. Ja Suomen parhaat koirakot niin on meillä tuolla Mikkolassa, Hajalassa. Ensimmäinen ja toinen päivä elokuuta. Se on keskiviikko ja torstai. Mä sanoisin, että noin 9-6 varmaan ainakin on happeningia. Ja paikallisen kyläkoulun aikuisten lapset pitää kahviota.
Samalla voi kurkistaa meidän karitsoita, jotka juuri parhaillaan meillä syntyy tällä hetkellä uusia karitsoita. Tai sitten jos te haluatte nähdä pohjoismaista kärkeä, kaikki nämä Norjan huippunimet, ne saapuu Tammisaareen 10-12 päivä elokuuta. Silloin on koko viikonloppu huipputapahtuma. Tervetuloa. Ja ihan ilmaiseksi saa tulla kanssa niitä katsoa. Se on, mä luulen, että siellä on väri aina. Siellä on latex. Se on väri, että sitten on sininen. Koirat on sinisiä. No niin, mukavaa illan jatkoa. Me lähdetään viemään nämä takaisin laitumelle nämä. Joo. Kiitos paljon Peppi Laine, Mikkolan lammastila ja kaikki lammaskoirayhdistyksen jäsenet, ketkä täällä on ollut esittämässä. Todella hieno ja oikeastaan mykistävä esitys. Nyt hauskaa illanviettoa kaikille. Nyt alkaa kaikille vapaa illanvietto ja täällä on, pitäisi hetken päästä tulla musiikkia ja karaokea ja bailaa ja tarjoilua. Ja kisat jatkuvat huomenna aamuna 8:00. Hauskaa iltaa. Ja kanslia lähettää sellaisia terveisiä vielä, että seuraavat ratsastajat, käyttekö ilmoittamassa kansliassa, tuletteko huomiseen GP-osakilpailuun vai ette. Ja nämä ratsastajat, joita kansliassa pyydetään käymään, ovat Jon Antell, Niina Cederberg, Salla Jokela ja Minna Lehtonen. Lue lisää sivuiltamme satula.com.